Krausi on ollut jo vuosia Sunset Groupin yhteistyökumppanina ja nyt tähän kuvioon on tullut myöskin Tools mukaan. Kerro Mikko vähän tarkemmin, mistä on kysymys. Joo, Krauss ja Tools yhdisti tuossa viime vuonna ja nyt sitten rakennettiin Kuopioon Pohjoismaiden ensimmäinen yhteismyymälä, mistä löytyy saman katon alta sekä Krauss että Tools. Krausin puoleltahan me ollaan pystytty tarjoamaan aina työvaatteet ja suojaimet asiakkaille niin rakennuksille kuin teollisuuteen. Ja nyt me pystytään tarjoamaan myös Toolsin puolelta täysvalikoima työkaluja, kiinnitystarvikkeita, teollisuuden komponentteja ja niin edespäin. Eli ollaan Pohjoismaiden johtava toimija niin teollisuuden kuin rakennusteollisuuden parissa. All right, nyt palvelu parannee. Kyllä vain. Yes.